Euston Ekihyssin tarina jatkuu NHL Slapshotin PV2 Pro eli junnusta ammattilaiseksi pelimuodossa. Tässä videossa me pelataan loppuun ensimmäinen kausi vaahtosammuttimen kokosena ja siirrytään myös ikäluokkaa ylemmäs. Meidän junnukaudella, sanotaan nyt, että me ollaan noin 10-vuotiaita. Tätä kautta on jäljellä siis 5 peliä, täällä on standiksit. Ja mä selvitin nyt sen verran, että tässä on 2 eri konferenssia. Ja molempien konferenssien ykkönen tulee pelaa mestaruuspelin toisiaan vastaan. Eli me mennään loppukausi nyt tässä jaksossa. Kautta on siis 5 peliä jäljellä. Mä vaihoin nyt 2 minuutin erät. Meidän joukkueella on 1-1 rekordi. Superstar vaikeustaso pysyy edelleen. Eli loppukaus mennään, max 6 peliä. Mä sanoin, että mä simuloin varmaan tässä lohkos muutaman ja pelataan vaikka 3 matsia. Mutta ehdottomasti mennään heti pelaa. Se oli sarvikuono logojenkin vastassa. Niin katota, mullahan oli mun debyytissä hirveitä vaikeuksia tehdä maaleja. Mä olin syöttelijä, siis aivan niinku semmosia, joku vertas mua kommenteissa tai oliko Instagram DM:ssä, siis Niklas Backströmi. Mä sytyin. Oli vähän semmonen Niklas Backström. Ei tehnyt ite maaleja, mutta löysi sen takatolpa aina lätyillä, syötöillä, vähän spinormapassia ja vaikka mitä, mutta katsotaan, jos saatais maalin tekoa tänään. Noniin, Kreski, laita to. Ja saman tien voitetaan aloitus Karsilla. Ei mitään Robinasta. Tulee tuolta, me annetaan. Me ollaan. Oi. Vik Savage oli aika Savage nyt. Mä heitin ihan jäätävän persen niitin sinne, mutta oliks vähän tyhmä jopa? NHL-scoutit kattoo siellä katsomossa, että pikku riskillä lähdettiin hakemaan avojää pommia ja oma maali vuotaa. Hei, meidän pitää voittaa näitä pelejä, jos me halutaan sinne mestaruuspeliin. Noniin, jes. Bettinger, mitä keksii? Karsilla. Hei, mä pelaan uusia äijien kanssa. Mitä ihmettä? Missä on Dion Phaneuf? Ei, mä oon täällä maassa. Missä on Dion Phaneuf? Missä on? Ei, noniin, ei mitään. Mutta Ekihys, siinä oli ura ensimmäinen lähellä. Perkele. No, seuraava menee. Bettinger, mitä keksi? Laittaa Ekihyssille. Siellä on takatolppa. Laittaa suoraan kaverin läpi ja menee itä maahan. Ottaako? Meillä on edelleen Jigger maalissa. Mä en tiedä mitä mieltä mä oon tosta. Jigger oli vähän. Kai se oli ihan hyvä siinä eikäs matsi. Noi, Ekihys. Pikku spinorava. Ekihys. Nyt sinne yläkulma. Mä lähden vetää tänään. Onko siellä Martti Turko? Junnu Turko vasta. Mä lähden vetää tänään paljon aggressiivisemmin. Mun pitää vetää selkeästi. Nyt on polvillaan koko aika. Ui, Ekihys. Noniin, sit mennään. Toisen puolelle. Laita tohon. Vähän back and forehand. Pikku kuvioa siitä. Kummalle puolelle mennään. Juu, nätisti suojataan. Kato, nyt otetaan malttia enemmän. Noniin, nyt mä oon oppinut vähän. Oho. Ainakin mä luulin oppineeni vähän enemmän tätä peliä, sieltä lähti pikku spinorama-shotti. Griezmann, loistava blokki. Ja joko eka erä loppu. Nyt on siis pelit tosi nopeeta, 2 minuutin eri. Se näkyy tekemisessä. Ai, 1-0 ollaan perässä. Sijoittuminen A-, Team Play C+, Statsi D+. Pitää olla parempi. Mut hei, mä voitin molemmat aloitukset, me oltiin enemmän alueella. Tästä on hyvä jatkaa Ekihys. No niin, laita Kretski tohon. Hei, mä oon parantunut näissä aloituksissa. Mä oon voittanut kaikki aloitukset tässä pelissä. Pikku kivan. Oi! Rain Punakone, näittekö? Pikku syöttökuvio siitä Karsillonkaan ja Ottinger painaa. Meillä on siis coachi tehnyt selkeän päätöksen nyt, että Carson oli se äijän nimi viime jaksossa, joka teki siis joku 7 maalia, mutta ilmeisesti ei riittänyt. Vaihtanut muut ajat ympäriltä. Mitä mieltä kommenttikenttää tästä coachin päätöksestä? Hei! Toi teki Kyljille hyvää. Kyllä oli kova taklaus. Erotuomari tarkkailija. Hyvä. Nyt tulee isolla niitillä. Miten se pääsee läpi vaan kävelee tosta? No nyt mä sijoitun vähän fiksummin. No ja näittekö mikä riisto? 2 suunnan setteri, ihan niinku Matthews IRL:stä. Tohon noin. Syöttö! Yritin hakea takikselle, näitte oli mutta ihan auki. Vieläkin mä haen sitä ura ensimmäistä maalia. Tohon noin Petti! Mitä helvettiä? Mihin toi veto meni? Älä jaksa! Tyhjä Ei voi olla totta! Tyhjä maali odottaa! Jos sä et tosta pysty tekemään maalia, niin Pasi Rautiainen kertoo, miten tää homma menee. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Mikä farsi. Mä voitan muuten joka aloituksen tällä hetkellä. Miten sai toi Grossman tosta kiekon Robinasta? Kiinni se Robinas nyt, hyvä Jigger. Toi on mun Savage. Robinas Savage, loistava koppi. Noniin, Karsilla. Karsilla laittaa tohon. Nyt lähdetään vetää. Tolpassa! Siis ei oo vaan maalinteko. Missä on maalintekokyky? Mut mä oon lähtenyt, selkeästi näette, mä oon lähtenyt aggressiivisemmin. Lähtee hakemaan kuteen. Se tuottaa kyllä tulosta vielä. Noin. Ja Ekihys painetta. Nyt tullaan täyspaine Robinakselle. Mut ei mä saa tuo kiekkoa pois. Loistava, hei nyt oli hyvä poke. Oh my god. Pikku niittiin Robin. Ei, selkeästi.
Pelaaks me vähän... Mä taidan pelaa vähän vanhempia kanssa, ei riitä toi kovuus. Nyt se syöttö Takikselle. Hyvä haku. Mä maskissa. Turko ottaa kiinni. Savage. Toka erä on jo loppumassa. Ei mitään. Ottinger tohon noin. Ja toka erä päättyy. Kovaa tahtia menee peliin. Mutta tää on hyvä. Vähän intensiivisin. Mitä ihmettä? Mitä en minä. Intensiivisempiä otteluita. Siis laukaukset 4, meillä on vain 4 vetoa, mutta meillä on enemmän kiekkoa kuin vastustajalla. Okei, eli vastustaja on niinku paljon aggressiivisempi niinku laukaisupaikoissa kuin me. Pitääks mun taas lähteä yrittää niinku vetää? Meillä on 4 vetoa, mulla on yli kaikki meidän joukkoista, paitsi se maali tietenkin. Nyt oli näittekö te mikä? Nyt oli uhrautumista jengiä eteen. Karsilla, mitä keksii? Loistava tolppahaku. Pettinger. Laittaa Karsillo! Ei onnistu. Grossman alueelle. Robidas loistaa nyt. Ottinger toiseen suuntaan. Tai Pettinger, sori. Ei se mikään Karsilo, Pettinger. Ja ripari sisään. Mä oon ite täällä maalissa, mutta eihän se kiekko siellä oo. Kellä se kiekko nyt on? Hei, törkeä niitti sinne. Mä tuun ottaa to. Karsilo, nyt mennään! Nyt! Tää voi jo. Perkelee! 9 minuuttia pelin jälleen. Nyt on tehtävä! Ja Kämmeneltä ja Turko ottaa. Ehkä mun pitäis vähän rauhallisemmin tehdä nää liikkeet. Mä elän liikaa tässä pelin mukaan. Laita tähän Pettinger, mä laitan tää kiekko maali. Ja logo. Vettikö Pettinger ohi sen riparin vielä? Tulee! Ei, tää mun takla... Kaadu ite, kun yritä taklata. Karsilla. Noniin, nyt me ollaan hädässä. Savakin vetää 3 minuuttia peliä. On ollut kyllä tiukka matsi. Onko se taas mun maalintekokyky kaatunut tää peli? 50, viimeinen minuutti, nyt pitää tasoittaa tää peli. Nyt Karsillo, me ei saada tuon kiekkoa. Toho! Ei, miten sä syötät ohi? Loistava niitti, mut en mä saa sitä kiekkoa tot pois. Robidas vasemmalta. Hyvä on, me ei saa mitään irtoa. Nyt Ekihys! Ja uran ensimmäinen! Suoraan Grossmania päin. Robidas, takatolppa, miten ei mennyt sisään? Tällä tohon. Mun pitää olla syöttelijä nyt. Ei kun mä lähden tekemään. Mä lähden rohkea. Mitä täältä on? Mä sulaan. Jännitys näkyy. Ei oo 10-vuotias Ekihys valmiina. Nyt. Spinorama. Takis! Ottinger takas. Ei, mä sulin. Robidas. Vielä toho! Ekihys! Ei! Ei voi olla totta. Mä oon pettänyt mun joukkue. Turko nollaa, mut... Minkä paikan sain viimeisellä sekunnilla vielä? Siis paljon parempaa paikkaa vois saada. Tyhjistä ohi 0+1. Mä sijoitun edelleen hyvin, samaa kuin ekas pelissä. Hyvin riistoi. Mun mielestä mä puolustin tosi hyvin nyt. Paitsi ehkä se eka maali meni vähän höntöilypiikkiin. Tää oli paha häviä meidän joukkoille. Meidän pitää olla eka meidän lohkossa, muistakaa se. Ainakin mä sain XP:tä. No niin, hyökkäykseen tarvitaan. Ei maalin. Joo, mä laitan kaikki nyt. Kaikki hyökkäykseen pitää vaan ikinä saa. Tai niin, tässä on pisteitä joka kategoria erikseen. Ei voi silleen päättää, mihin haluaa laittaa. 69 overall. No niin, tällä overallilla lähdetään taistelemaan. Tää on kyllä noussut hyvää tahtia tästä näin. Mä vaihan maila. Nyt on mailan vaihdon aika. Toi Eastoni, mistä mä oon puhunut, ei oo toiminut. Mennäänkö vanhan liiton Warriori? Joo, Warrior suorittaa. Tää on aika hieno. Tommonen mustavalkoinen Warriori. Joo, mailalla vaihtuu tää homma. Okei, meillä on 4 peliä jäljellä lohkossa. Mä en siis tuu pelaa joka peliä tässä PvP Prossa. Tässä on siis ihan järkyttävä määrä pelejä seuraavilla kausilla. Sen verran mä tiedän jo etukäteen. Jotain näitä pelejä on pakko simuloida. Mennään tän yli suoraan tohon. Mennään pelaamaan näitä käärmeitä vastaan. Joo, Sim to Date. Katsotaan. Meidän on pakko kyllä voittaa melkein tai seuraava peli. Simulation in progress. Me voitettiin, näettekö? Sabertooth 2-2 rekordilla. Loistavaa. Näeks mä täältä? Mä oon meidän pistepörssissä 9. Et mä oon varmaan pari pistettä tehnyt tohon viime matsiin. 1+9. Kato, mä oon simulaatiossa tehnyt mun uran ensimmäisen maali. Mut ei se oma tekemä ensimmäinen, se puuttuu vielä. League standings. Mikä meillä on tilanne? Rhinos. Siis ne oli ne rinot. Siis se virtahevot, mitä vastaan me hävittiin äsken. Toi oli paha häviö. Nyt me ei päästä pelaamaan niitä vastaan enää uudestaan. Mut meillä on 4 peliä. Me voitetaan loppupelit, meillä on chanssi vielä. Mutta meidän pitää toivoa, että Rinos hävii muutaman matsin. Ennen kuin me mennään sinne teini-ikäluokkaan, niin meidän pitää näyttää enemmän vielä. Sieltä otettiin uusi Warrior niinku kovalla otteella käteen. Scoutti! Mitä siellä oli? Scoutti tuli sanoi. Okei, Scoutti tullut paikalle.
Onks mä jotenkin kasvanut? Kattokaa. Onks mä jotenkin isompi kuin äsken? Schultz. Nyt hyvä alkupeli. Ei heti ekasta vaiheesta kaveri. Kato, mä oon saanut Fanoffia ja Carsonia takas. Mä tykkään tästä. Näittenkaan oli parempi pöhinä. Me tehtiin enemmän maaleja sen viime peli. Nyt. Ja Varlamon maalissa. Miten se... Ja Schultz saa suoraan riistä. Fanoff, laita tohon. Lämäri tulee! Ja Varlamov joka kerta. Mä yritän vähän kauempaakin hakea. Pikku niitti siihen Carson. Laittaa suoraan Schultzin lapaa ja tolpassa. Ollaan tultu aggressiivisesti. Spinorama! Ei, en päässyt. Vielä ripari Varlamov ottaa. Toiseen suuntaan Schultzi. Loistava torjunta. Jessiman, mulla on keskusta. Mikä blokki? Toi on ollut hyvä toi mun uhrautuminen tuolta. Dion Phaneuf. Toi takat... Oi vitsi, yritin Phanoffille laittaa takatolpalle. Mä oon pelirakentaja. Selkeä pelirakentaja. Hinote takatolppaa! Jääköhän playoffit näkemättä. Onko Superstara vaikeustaso Ekihyssille vielä liikaa? Onko annettavaa Superstara kentillä? Ja Jessiman, anna tohon noin. Nyt annetaan fyysistä. Mä oon vihane. Ekihyys on vihane. Carson. Ekihys. Aivan niinku totaalista jäätymistä. Sitten pitää nousta esiin. Statsi D plus Teamplay C. Position B plussa. Tää on tyyli niinku huonoin peli, mitä mä oon pelannut. Loistava Carson. Rystylle! En mä rystyltäkin Varlamon nollaa, mut ihan käsittämätöntä. Schultz. Noin. Miten tää voi olla mahdollista? Alas. Inote. Me noustaan vielä. Tää on pakko voittaa tää peli, jos me halutaan mestaruusotteluun. Nyt Jakanen antaa kaikkensa. Fanoff, Carson, mun ystävät. Nyt annetaan kaikkea. Mä teen sen ensimmäisen teille. Mä laitan takatolpalle. Oli hieno kuvio, mut Carson ei tee. Ja mä oon perseellään täällä. Nouse nyt ylös, Ekihyys! Tai iso Jigger. Yrittää laittaa linjan taakse Jigger. Carson. Nyt oli hieno syöttö. Ja lämäri! Ja Hinote. Auttakaa nyt joku mua tekee maali tässä pelissä. Jigger. Viikset! Oho! Hetkinen. Viikset lepattaa. Ei se mitään. Carson. Schultzi. Ei viikset. Sus. Anna tohon! Jottiko? Ja siellä lepää! Viikset helvettiin. Ei. Viiksen kai tuu mitään tulosta. Ekihys sheivaa nyt. Viikset lähti pois, niin samalla sekunnilla kiekkoon maalista. Laitaa se oma ripari sisään ja Fanoffi. Vitsi millä otteella me tultiin. Ja Dion Phaneuf tee! Oli melkein riparilla siellä maassa. Hieno. Kolmanteen erään mennään. 1 erä. Annetaan kaikkemme. Jos me halutaan se mestaruus, me tarvitaan Spinorama. Noniin. Mikä? Millä jättösyötöllä? Siis osaako edes Wayne Gretzky niinku junioreissa laittaa tommosia passeja? Näit ihan tarkoituksellinen jättösyöttö. Siihen niin. Noniin, ilman viiksiä 2 maaliputki. Oh my lord, vedetään alas. Ekihys. Ja suoraan. Miten sä Fanoff laitat siihen? Jessiman, saiks mä blokattua millään blokilla? Aivan uskomaton blokki multa ekaa vetoa ja meillä ei oo pakit hereillä. Me ei nyt päästä johtoon tässä pelissä mitenkään, mutta ei hätää. Vielä tullaan. Mä oon saanut tän maalin hyvä. Hei, kiekkotonta! Gretzky vielä jotakin se tuomari. Vitsi kun pääsee. Carson laittaa suoraan. Nyt ei Carsonkaan peli päällä. Fanoffi. Mä laitan takas Carsonilla. Spinoramalla. Sinne niin. Fanoffi ampuu! Millä kuviolla? Minä ja Dion Phaneuf. Me hoidetaan tää homma nyt kotiin. Mestaruudesta pelataan. 12 minuuttia kellossa. Meidän pitää voittaa nämä viimeiset 3 peliä, jos me halutaan se mestaruus. Hinote! Kiire! Ei voi olla. Näettekö? Nyt ei mene niinku omaan piikkiin. Ekihyysin piikkiin millään tavalla. Näettekö nämä virheet, mitä meidän niinku pakit tekee tossa avauspelaamisessa? Siis ihan käsittämätöntä. Suoraan vaan vastustajan lapaa noita avauksia. Ei se on vaikea pärjätä, jos pakit laittaa tommosiin. Mulla on keskusta kiinni, Hinote. Siis ottakaa nyt joku kiinni. En mä voi joka äijää puolustaa täällä. Mitä se Jiggerkin tekee siellä pöntössä? Siis tää on jopa tuntunut niinku henkilökohtaisesti ehkä mun parhaalta matselta. Ja täällä on tämmönen tulos niinku taulussa. Me ei oltu valmiina joukkueena tähän peliin. Hinote kävelee tää Schultz, Jessi. Pikku Spinorama, rystykäämme. Nyt lähtee mun maalintekijäura. Ei uppo. Ei mitään, otetaan riparit. Jessiman. Alas. Kato kun Fanoff. Näettekö te kun Fanoff vaan seisoo siinä vieressä? Vai Carson? Seisoo vaan siinä vieressä.
Nyt rystyltä. Ja mä vedän ohi. Carson. Mun kautta. Ja Fanoffille, Fanoff! Loistavasti mä löydän Fanoffiin. Fanoffi hat-trick. Vielä olisi 25 sekkaa. Tää on tehtävissä, jos me ollaan tosi kliinisiä nyt. Vitsi kun meidän puolustus on ollut niin huono tähän peliin. Carson. Ja kattokaa nyt sitä Carsonia. Carson on pelannut kyllä yhden niinku huonoimmista peleistä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Hinote. Jigger! Nyt Carson tohon! Nyt! Ja sä syötät ohi! Ura on vaikeeta. Ura on lähtenyt vaikeasti käyntiin Ekihyssille. Ollut isoja puheita, kuinka tää on ehkä lupaavin 10-vuotias, ketä ollaan ikinä nähty. Mutta ehkä vähän onko draftstokki pudonnut jopa? Ekihyssin maalinteko ei arvosteta. Scoutit laittaa selkeästi miinuksella maalinteko, ei oo maalintekijä. Ja sitten ihmeellisesti syyttää kans niinku omia tiimikavereita. Onko johtajanakin tekemistä? Ei oo semmonen barkkomainen nöyrä liideri. Statsi A+, position A-, teamplay B+. Siis 1+3 tohon peliin. Mun on vaikea sanoa, mitä mun olisi pitänyt ottaa paremmin. Ehkä jotain tilanteet paremmin puolustaa, mutta tuntuu, että se tuli paljon kans meidän avausvirheistä, muiden puolustusvirheistä. Kyllä se on nyt semmonen juttu, että mun pitää nostaa ikäluokas eteenpäin. Mä tarviin parempia ja Iivun vierelle. Meillä on 3 häviöä jo. Me ei voida voittaa meidän lohkoa enää. Kyllä nyt Ekihys siirtyy ikäluokkaa ylemmäs. Mä en oo sanonut mitään maalintekoboosteja, mulla on pelkästään näitä syöttöboosteja. Se johtuu siitä, että tässä pelissä saa näitä auki sen mukaan, miten sä ite pelaat, mitä sä saat tehtyä. Esimerkiksi täällä olisi jotain laukaisukykyä, lämärivoimaa ja tarkkuutta, mutta pitäisi tehdä 4 maalia per pelikaudessa tai jotain aivan niinku uskomatonta. Meidän pitää tehdä niitä maaleja, että mä saan noita vetoboosteja auki. Mut kausi mennään nyt loppuun, meillä on 2 peliä jäljellä. Tosiaan 4 ja 3 on paras rekori, mitä me voidaan saada. Se ei riitä lohkon voittoon. Ja nyt 3 ja 4 loppujen lopuksi mentiin tää. 4 pelissä pelattiin, 3 simuloitiin. Käydään katsoa kokonaistilastot ja vähän, että miten tää kausi niinku yleisesti meni. Mä johan meidän pistepörssiin 16 pistettä. Dion Fanoff hyvänä kakkosena. Fanoff teki kyllä kovia pisteet. Carson oli kauden alussa ihan sairas ja tässä jaksossa ollut jätettä. Me oltiin 4. loppujen lopuksi. Siis ei Rinokselle riittänyt kyllä. 7 peliä 12 pistettä. Siis Rinos voitti 6 peliä ja hävisi 1. Eli vaikka me oltais voitettu noin loput tosta sen Rinos-tappion jälkeen, niin se ei olisi riittänyt. Siis se Rinos-peli, maalin peli, mulla oli paikka Martti Turkolle. Siinä se olisi ollut. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Ai niin, mun kauden tavoitteet. Hei, miten nää meni? Season review, success. Hei, onnistuminen. Mä sain kaikki mun kauden tavoitteet. Niillä oli 4 haastet mulle ja mä sain kaikki ne tehtyä. Voitteko muistuttaa niitä vielä? Jos niitä ei tässä näy, mä kaivan ne viime videosta, niin näette PV Bulldogs. Bulldogit voittaa mestaruuden. Ei voittanut virtahevot. Ei kun antaako sarvikuonet. Ei ne ole tarpeeksi hyviä. Okei, eli nyt saa niinku päättää, että mennäänkö seuraavaan liigaan vai pelataanko kausi uudestaan. Mut ei Ekihyssillä ole mitään näytettävää täällä. Siis Euston pelas ihan ok, mutta täytyy sanoa, että ei draftstokki varmaan. Siis niinku, jos mietitään jo varaustilaisuutta, niin ehkä pikkasen laski odotukset jopa. Onko sittenkään tuleva ykköspikki? Onko ylihypetetty? Onko vaan ylimielinen somejunnu? Mä tykkään, että jatkoaika niin on rankkarit. Mä haluaisin nähdä, miten nuo rankkarit toimii, ja sen takia mä laitan rankkarit. Kyllä ne olisi hieno kerran nähdä. Olisi ollut pari paikkaa jo tässä sarjassa mennä rankkareille, mutta ei ole päästy. Okei, kauden tavoitteet. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten tää peli muuttuu. Ollaanko me ulkojäällä vielä? 12 syöttöpistet, 18 pistettä, 21 vetoa ja 3 maalia. Siis tää pelikin selkeästi huomaa tai tietää, että vaan niinku playmaker. Ei oo maalintekijä, antaa tommosia syöttöhevi-tavoitteita. Niin kuin ne antoi kyllä ekallekin kaudella. Hei, mut edelleen ollaan Sabertootsi. Okei, eli täältä ei olla. Onko vaan Sabertootsin niinku ylempi ikäluokka? Toimiiks tää samalla lailla? Joo, tää toimii varmaan samalla lailla, hei. Konferenssit, Bantam. Eli nyt pelataan Bantamissa. Eli 7 peliä. Joo, 7 peliä ja nyt lähdetään voittaa tää. Ihan oikeesti. Ensimmäinen peli uudessa ikäluokassa. Nyt haetaan sitä mestaruutta. Ollaan opittu viime kausien virheestä. Ollaan todennäköisesti tapahtunut kasvupyrähdys. Ollaan vedetty paljon kesätreenejä. Ranne on kunnos, lämäri on kunnos, Ekihyssillä, eikö niin? Ja näin. Okei, vieläkin ollaan ulkojäällä. Welcome to Bantam level hockey. Mä en tiedä, miksi mä käännän Bantami. Onko se joku teinikiekko? Noniin, ei. Oliks meillä Jigger taas maalissa? Älä jaksaa.
Me vetää niitä viivoin, Jigger, voi saada jotain kiinnikin. Bantam League. Herran jumala, me ollaan mitä me ollaan kasvettu ihan sikana. Anna tohon noin. Ja Fanoffi. Vieläkin Fanoffi täällä. Anna lämäri ja Deslaulias torjuu. No niin, Jigger, katsotaan saako mitään kiinni vielä. Petriot, hyvä Jiggeri. Kato, Jiggerkin on kasvanut. Bushemin. Mä tykkään Busheminista. Meillä on pikku kivan go. Oli hyvä peli Busheminin kanssa. No niin, isolla asenteella. Joka peli on tärkeä. 7 peliä pelataan ja kyllä näistä niinku joku 6 tai siis ainakin 5 pitää voittaa, että ollaan ylhäällä. Ja Deslaulias. Pitäisikö mun vetää alas? Menisikö se alas Menisikö Ekihyssin kurit tonne alas paremmin? Patriot. Ei me. Fanoffi. Anna tohon noin. Pikku spinorama. Aika hieno. Rystykämme. Ja lämäri! Ei lähe. Kikutsi. Ridle. Loistava torjunta ja jälleen kerran meidän maali edustaa. Onko superstara vaikeustaso? Onko liikaa Ekihyssillä? Ei oo supertähti vielä. Laitetaan takatolppa Busheminille. Höpö. Näillä syöttötaidoillaan niin hyvä tulee ja Bushemin. Bandam Liigan ensimmäinen. Me ollaan valmiita. Mä oon tullut asenteelle tähän. Hei, uusi kausi, uusi Ekihyys. Nyt lopputaan alkuttamme. Nyt hei, mennään posin kautta. Hyvä Fanoff, hyvä kaatuminen sinne. Hyvä effortti, Jigger, hyvä torjunta. Me mennään positiivisuuden kautta. Nyt vedetään alas muuten. Vedetään alas. Ja sit Deslauliers ottaa sieltäkin sen tuolla räpylällä. Siis sairasta. Petiot takikselle. Siis pitääkö mun olla tuolla alimpana äijänä puolustamassakin? Ihan tosissaan nytte. Fanoffi. Tohon noin. Ja Bushemin on maalintekijä. Ja Deslauliers. Mut kyllä on vastustajalla paljon paremmat maalivahit kuin meillä. Ridle. Nyt oli hyvä. Fanoffi mun kautta. Ja Bushemin. Ai että vähän huono syöttö. Mulla on maali edusta nyt. Ja eka erä loppu. Ne voit 2 metrin syötös mennä 3 metriä ohi. Joku, mikä se oli? Kaveri ollees kentällä tulee jauhaa mulle jostain kiekon menetyksestä. Älä nyt yhtään jaksa. Teamplay on C+, mutta position ja statscore on hyvä. Hyvää syöttelyä ja hyvää sijoittumista. Eli aika sama posi antaa coachi mitä niinku aikaisemminkin. Maalin ollaan perässä toiseen erään mentäs. Kyllä tää tästä. Kamo! Bushemin. Mitä keksit? Nyt mä pyydän Bushemille syöttö. Fanoffi. Oli hyvä haku. Jes, mä oon alhaalla. Mä näytän Fanoffi, miten täällä puolustetaan täällä alhaalla. Oho. Joo, just noin. Fanoffi. Loistava. Mitä keksii Dion Fanoff? Kämmenellä. Hyvä haku. Jigger, pitäisikö sunkin oppia No ei, mä sanoin, että mä menen posin kautta nyt. Hyvä puolustus. Loistava puolustus nyt. Keskusta pysyy tiiviinä. Ridle. Jigger torjuu. Mä oon koko ajan kato alimpana, kun mä pelkään, että omissa soi. No päästäkää nyt mut hei hyökkäämään. Mä oon tää jengi hyökkäystara kuitenkin. Noin ja... En oo vieläkään off-seasonilla oppinut taklaamaan. Noniin, rysty. Takatolppa. Vähän meni pakotukseksi. Pitäisikö tosta vaan lähteä, tiiäksä, vetämään? Onks vähän liian pakotusta? Fanoffi. Laita loppuhetkellä mulle. Nyt! Takasi! Oi että kun oli hieno! Ja Dion Fanoff. Voitetaan tää ensimmäinen. On hieno käyttö. Kyllä näkee niinku... Ekihys on ihan Raimo Helminen. Pitääkö vaihtaa nimi? Mikä se olisi? Euno... Ekimen. Minä. Bushemin. Tohon noin. Jes. Laitetaanko syvätellä? Mennään vahvuuksien kautta. Spinorama passi sinne ja Dion Fanoff. Ja ripari sisään. Ei Deslauliers. Ridle. Nyt tarvitaan isoja torjuntoja ja hyvää puolustamista Fanoffilta. Mulla on keskusta. Noin. Ja 2-2 tilanteessa. Ai että kun on jännittävä peli. Tuukko! Kuka sä luulet olevas? Mees. Kaveri ees draftata. Ilmeisesti muuten tämän Bandam Liigan jälkeen tulee sitten CHL, OHL tai mikä se Kanadan junnusarja. Fanoffi, nyt tohon noin. Ja lämäri! Jälleen kerran logoon. Tai Deslauliers. Pitäisikö mä saada vähän sivuttaa liiket tolle Deslauliers? Muuten vähän enemmän ottaa ehkä niinku mailan käsittelyyn mukaan. Nutsi. Ridle. Hyvä on. Ja toiseen suuntaan. Nyt mä otan rystyllä. Hyvä on. Just näin. Nyt me otetaan kato kiekon käsittelyä tähän enemmän mukaan tähän peliin. Ja keskeltä. Noin. Vähän liikettä. Musta tuntuu, että toi oli paljon fiksumpaa heti. Mutta ehkä mun pitäis... Tosta olisi voinut ottaa kyllä syötönkin. Ja ai että kun mä kaaduin ikävää paikkaa. Jigger! Et laita Jigger suoraan vastustajalle! Petiot! Loistavaa. Viimeinen minuutti. Mikä jännitysnäytelmä. Et sä saa tosta kiekkoa pois. Hyvä. Mä oon irtopaloilla. Jes. Nyt vaan jaetaan. Pelataan easysti. Fanoffi. Bushemin. Fanoffi. Mitä keksii? Dion Fanoff menettää kiekko. Mun pitäisi olla siellä hyökkäyksessä edelleen. Meillä on roolit mennyt ihan... Musta on tullut puolustaja tässä pelissä. Ei voi olla totta. Viimeisellä minuutilla. Mut taklaus ei onnistunut ja takatolppaa auki. 40 sekuntia, mutta ei mitään. Nyt tullaan! Ja Bushemin.
Tai Buscemiin kun toi... Mikä tuolla oli maalissa? En minä tiedä. Vanoffi 28 sekuntia. Anna tohon noin. Lähetääks Takikselle? Takatolppa. Vanoffi, älä nyt takas syö! Tässä tiedät, että ei Ekihys nyt maalia tee. Ridle. Hyvä. Buscemin! Ei, oli läpi. 15 sekkaa. Ridle. Buscemin! Nyt! Ekihys! Vanov... Mitä toi Vanov tekee? Herra Jumala! Buscemin! Mene! Ei! Mitä helvetti? Mä en tiedä miksi Tavares lähti seinältä. Ei Tavaresta tehnyt mitään. Näinkö meidän pelit alkoi uudella sarjatasolla? 3 ottelua tähän jaksoon ja 0 voittoa. Tiukkoja maalin pelejä. 2 kertaa mulla on Ekihyssillä viimeisellä saumalla oikeasti chanssi voittaa otteluja. Ei. 13-13 on niin tiukkaa peliä kuin olla ja voi, mutta ei. Pettymys on 8 kosketelta. Mutta kautta on jäljellä vielä. 6 peliä. Ne pitää voittaa nyt vaan. 1 häviö ei vielä riitä, mutta nyt pitää niinku tapahtua jotain. Puolustuspelaaminen, Jigger, maali, se on pienestä kiinni. Teidän pitää kommenteissa sanoa, kato, itse asiassa, hei, mun overall on pudonnut 50 overalli. Okei, eli joka niinku sarjatasolla. Ei kun kaikki pisteet shootingiin, siis joka ikinen piste niinku vetämiseen. Kommenteissa teidän pitää kertoa, että onko Ekihyssille superstara, onko se liikaa? Vai onko vaikeustaso hyvä ja nyt pitää vaan niinku laittaa se kiekkopussiin. Tiukkoja pelejä tässä on ollut viimeisellä minuutilla. Mä laitoin oikeasti kaikki pisteet tohon vetämiseen. Nyt pitää olla se kiekko häkissä. 2 kertaa tähän jaksoon, jos maalintekopaikoista laitettaisiin, niin olisi peli vähintään ollut rankkareilla. Joo, ja nopeutta tarvitaan. Ja poweria ehdottomasti, me tarvitaan voimaa. Siis meidän taklaukset on liian heikkoa. Ja eikö se nopeuttakin, meidät saatiin läpäris pari kertaa kiinni. Mut hei, ei mitään. Euston Ekihyssin tarina jatkuu seuraavan kerran. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäätte mun kontentista, muistakaa tilaa kanava. Se on ilmainen tapa tukea mua. Voitte myös liittyä kanavan jäseneksi, näette jokaisen tämmöisen videon etukäteen. Ja tuette samalla mun tekemistä. Jäsenenä saa vähän muitakin etuja. Siellä liityn nappulasta voi lukea lisää. Hei, hyvää päivän jatkoa kaikille. Kiitos kun katoitte ja moro.